Hei, mä oon Lahden Tuula, Intoseinäjoki Oy:stä. Toimin siellä markkinointipäällikkönä ja teen siis Seinäjokea tunnetuksi matkailukaupunkina. Lisäksi mä toimin sitten oman toimen ohella tuolla Visit Lakeus-osakeyhtiössä toimitusjohtajana, eli myös koko maakunnan puolesta tätä matkailumarkkinointia. Tämän Visit Seinäjoki-markkinointityön kivijalka on oikeastaan toi visitseinäjoki.fi-nettisivusto. Ja sehän ei ole koskaan valmis, sitä kehitetään jatkuvasti. Siellä on todella paljon tietoa Seinäjoen kahviloista, ravintoloista, kaikista palvelutarjonnasta, kaikista elämystuotteista, majoitusvaihtoehdoista. Siellä on todella paljon blogeja, erityyppisiä sisältöjä. Kaikkien näiden tarkoitus on tietysti se, että ihmiset osaisi mennä tänne Visit Seinäjoki-sivustolle ja löytää sieltä sitten mahdollisimman paljon sellaista kiinnostavaa tekemistä ja näkemistä Seinäjoella. Tämän nettisivuston lisäksi meillä on tietysti aktiivisesti käytössä Facebook-sivu ja Instagram-tili. Ja nyt kesän aikana varsinkin kesäharjoittelijankin toimesta on sitten tuotettu sinnekin paljon uutta materiaalia. Eli tämä yritysten markkinointityö tapahtuu tavallaan näiden tämmöisten yhteisten näkyvyyspaikkojen kautta. Missäkö mä olisin sitten erityisen hyvä? En mä tiedä. Mä tuun aika hyvin juttuun ihmisten kanssa. Tunnen tosi paljon yrittäjiä niin Seinäjoelta ja maakunnasta, siis yrittäjiä ja toimijoita ja kaikkia. Olen niin pitkään ollut täällä kuitenkin yli 30 vuotta, niin mua on aika helppo lähestyä ja mun on aika helppo lähestyä ihmisiä. Että kyllähän tässä on oppinut tietysti sitten tätä aluetta hyvin tuntemaan. Että, ja sitten kun on tämmöinen puhelias tyyppi, niin sitten tulee aika helposti juttuun. No mä innostun sitten, kun meidän yritykset menestyy ja saa näkyvyyttä ja ne tulee esille tuolla esimerkiksi sosiaalisessa mediassa tai muussa mediassa, tulee meidän yritykset esille, niin niistä saa aina itsekin sitten innostusta ja voimaa eteenpäin. Ja totta kai uudet tuotteet ja palvelut, että ne aina saa niin positiiviselle mielelle, että kyllä tämä Seinäjoki matkailukaupunkina kehittyy.